Väinämöinen ehdotti Ilmariselle, että he lähtisivät Pohjolaan ryöstämään Sammon Kalevalaan. Ilmarinen ei uskonut, että he onnistuisivat. Sampo oli Pohjolassa kiinnitetty syvälle kallion 9 lukon taakse. Väinämöinen sai kuitenkin ylipuhuttua Ilmarisen mukaan suunnitelmaan. He lähtivät sotajoukon kanssa suurella veneellä kohti Pohjolaa. Lemminkäinen näki veneen, kun se oli ohittamassa hänen kotiniemeään. Hänet otettiin mukaan retkelle. Väinämöinen, Ilmarinen ja Lemminkäinen saapuivat joukkoineen Pohjolaan. Väinämöinen vaati ensin Louhilta puolta Sammosta itselleen, mutta Pohjolan emäntä ei tähän suostunut. Väinämöinen alkoi laulaa ja pian koko Pohjolan väki oli syvässä unessa. Enää piti saada Sampo kallion sisältä. Väinämöinen lauloi lukot auki ja Ilmarinen voiteli sorannat. Lemminkäinen yritti repiä Sammon mukaansa, mutta se oli tiukassa kiinnitetty maahan. Suurella härällä hän sai sen viimein vedettyä irti. Miehet kantoivat Sammon veneeseen ja lähtivät iloisina kotimatkalle. Lemminkäinen alkoi veneessä vaatia vähän myös laulamaan. Tietäjä ei halunnut laulaa. Ennen kuin he olisivat kotona, Lemminkäinen innostui itse laulamaan karmealla äänellä. Hän säikäytti kurjen, kurki lensi kauhuista kirkkuen Pohjolaan ja herätti nukkuvat.